ei olisi vielä 2-3 vuotta sitten, kun näistä Ei. asioista keskusteltiin, niin ollut mitään hajua, että tämmöistä voi Ei. olla. Mutta hei, Ei, tämä on kiitoksia. uskomaton. Niin, oliko sinulla muuta tähän kuulumisiin? Are you listening? Damn. Teatteri. No ei mitään muuta kuin se, että haluan kyllä kaikkia ihmisiä kiittää, ketkä ovat auttaneet tässä, ja mä koen, että mä oon itse vastaan niin kuin uran alkuvaiheilla, ja Kyllä. koen, että tästä tulee mun oma juttu, mitä mä tuun tekemään, tämä näytteleminen, ja tästä mä tykkään, ja ei mitään kuule, seuratkaa ja katsokaa, että kuinka käy. Muuten siihen vielä loppukommenttina kysyis, että oletko sä pysynyt terveenä ja onko sulla, saatko sä koronan rokotusta tai et? Joo, terveenä mä oon pysynyt, oli semmoinen pieni viikon flunssa, ei ollut mitään kuumetta. Koronarokotuksesta mä en oo vielä päättänyt, otan mä sitä neljättä, että mullahan on kolme Okei, on. joo, selvä. Ja sulla on 2 koronaa takana, Ja muistaakseni. 3. 3, ai niin tuli 3. Joo, mutta se kyllä 3 rokotusta ja 3 koronaa, niin kyllä se pitäisi olla aikamoinen immuniteetti. Mutta terveenä tässä on sinänsä oltu, että mä oon saanut Joo, mun painon hyvin. joo. Se on tällä hetkellä 77 kiloa. Oho, ja mistä lähdettiin? Se varmaan oli jossain siinä 123-124 paikkeilla. Herra jestä, tätä mä en ole kuullut. Tämä oli mulle nyt ihan täysin Tai me ei ole nähty livenäkään pitkään aikaa. Niin. Ei ole pitkään aikaa nähty, että matkat on sen verran pitkä. Mutta hei, Joo. tämä on todella kiva kuulla, että sä oot mennyt Joo. samoihin painoihin sitten mun kanssa suurin piirtein. Mä yritän tapella sitä, että sais 5 kiloa pois, että mun noi sairastamiset on vähän sotkenut tilannetta, että ei oikein löydy vielä semmoista hyvää kultaista keskitietä. Ja No, mutta talvi tulee, niin sitten se kehokin varastoi vähän ehkä, joo, eri ehkä tavalla. joo. Selvä, hei. Ainakin jouluruoka odotellessa kuulee, ai ai Joo, ai ai. se tarkoittaa sitä, että 5 kiloa pitäisi saada äkkiä pois. Niin, kyllä. Sitä ennen. Jep. Yes, kiitoksia kaikille. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja kuullaan lisää ja pankaa kommenttia alle ja kommentoikaa, haluatteko kuulla näistä näytelmäjutuista kanssa vielä jossain vaiheessa lisää. Ja Esko kuitenkin aika pyörii tiiviisti tuon teatterin ympärillä ja tulevaisuudessa ainakin haastatteluhommissa luultavasti, jotenkaan Kyllä. ehdottomasti tästä on kiva puhua. Kyllä, kyllä. Kiitos vaan ja palataan. Moi. Moro.